siellä ympäri Suomen elokuvateattereissa näette tämän siis kokonaisen elokuvan ihan just, ja me nähdään se täällä Skape-salissa. Ja arvatkaa, mitä täällä on odotettu taas jälleen kerran. Et varmaan ikinä arvaa, että ketä tässä punaisella matolla on nyt ooteltu. Taas kuuluu hitusen huutoa tuolta pihalta, että mä veikkaan, että pojat on tässä jossain kulma. Niillä on tällaiset omat varashälyttimet koko ajan mukana, kun ne liikkuu. Ainakin saa turvallisesti kulkea. Mutta tosiaan pojat on tulossa tähän ihan just. Älä mene mihinkään, ota kaikki kissat, koirat, ota kaikki sun kerpiilitkin siihen ruudun eteen katso, koska nekään ei halua mistään Markuset Marttinusta. Niitä ei kovin usein tälleen Suomessa livenä näe. Ja muistan, meillä on kilpailu käynnissä Instagramissa. Ota kuva itsestäsi nyt. Ihan sama missä sä oot, jos sä oot kotona, kattelet striimiä. Ja ota kuva, käytä hashtag #clubkilpailut ja hashtag #yhdessä unelmiin. Ja täältä löytyy aika tutun näköisiä kavereita. Hi, my dear. Moi! How are you? Moi! Moi! For a long time. Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu, mitä kuuluu. Rakastan sinua. Moi, mäkin sua. Mitä kuuluu? How are you? Oh, I'm fine, thank you. All good? Yes. Excited to see movie? Yeah, very. It's going to be very fun. Yes. We've been all waiting for here for the whole day. So I'm gonna give us a bit space for the reporters and we'll see you soon inside. Thank you so much.